perustusten teko on nyt sitten saatu aluilleen. Me käytän tämmöisiä valmiita elementtejä, joissa on antura ja tolppa valettu yhdeksi kokonaisuudeksi. Tämä kenttälampi on kyllä ihan älyttömän hyvä vehje. Saapi olla polvillaan tässä ja huomattavasti helpompi kuin isolla lapiolla. Varsinkin kun on nää älyttömän kivistä maata. Sitten mulla on tämmönen malli, tämmönen mock-appi, jolla tsekkaa sitten tämän paikan, että se on suorassa ja myös että sijainti on oikea. Sen jälkeen sitten voidaan siirtää tuo varsinainen tolppa tähän paikalle. Silloin tietää, että se tulee niin kuin pitää. Nämä on aina hyvää kuntoilua, nämä mökintekohommat. Sitten tarkistetaan vielä etäisyys ja suoruus. Perustustolppien laitto on nyt sitten saatu valmiiksi. Kaksi tolppaa tuossa vielä hakee paikkaansa, koska siihen tulee tulisijan ja savupipun perustus. Mutta tästä ruvetaan sitten pikkuhiljaa taas jatkamaan eteenpäin. Pysykää kanavalla.